Mä oon ollut riemuissani näistä alueellisista kulttuurifoorumeista, koska mä ajattelin, että koko kulttuuri- ja taidealan vaikuttavuus ja sen parantuminen perustuu siihen, että alan toimijat eri taiteen aloilta ja eri kokoiset toimijat kokoontuu yhteen ja oppii toisiltaan, että minkälaisia haasteita ja toiveita itse kullakin on ja minkälaisia toimintaedellytyksiä tarvitsee soitinrakentaja ja museon kokoelmatyö ja tanhuharrastajat ja kuoro, että jotenkin tämä kulttuuri- ja taideala on niin ihanan moninainen, niin loputtomin on tarvetta sillä, että kokoonnutaan yhteen ja opitaan, että mitä se kulttuuri- ja taidealan harrastus tai työ tarkoittaa kullakin eri toimialalla. Ja siitä syntyy sitten se yhteenkuuluvaisuuden tunne ja solidaarisuus ja yhteishenki, jonka avulla ollaan juuri niin iso toimiala kuin me oikeasti ollaan. Kulttuuri- ja taideammattilaisia on tietysti aivan valtavasti Suomessa. Vähän riippuu, että mihinkä tilastoon nojaa ja lasketaanko välilliset vai mitkä työpaikat mukaan, mutta joka tapauksessa keskisuuri työllistävä toimiala. Mutta vielä suurempi me ollaan, jos otetaan mukaan kaikki harrastajat, vielä suurempi me ollaan, jos me otetaan mukaan kaikki, jotka ylipäänsä kokee kulttuuria ja taidetta. Sitten me ollaan jo melkein kaikki, jos ei lasketa niitä, jotka vahingossa törmää patsaaseen, vaan että jotka ikään kuin vasiten harrastaa, niin sekin on kuitenkin yli 80% suomalaisista säännöllisesti kokee kulttuuria ja taidetta. Ja mä ainakin itse ajattelen, aina kun mä puhun kulttuurista ja taiteesta ja kulttuuria ja taiteen puolesta, niin mä ajattelen kaikkia meitä, joiden elämässä kulttuurilla ja taiteella on joku rooli. Ammattilaisten elämässä tietysti sillä on aivan erityinen rooli, mutta että yhtä lailla kulttuuri- ja taidealaan kuuluvat me kaikki. Kulttuuri- ja taidealan keskusjärjestössä mä olen pääsihteerinä. Tämä pääsihteeri tarkoittaa sitä, että mä olen kulttuurilobbari. Niin kulttuuri- ja taidealan keskusjärjestö on vähän kuin valtakunnallisesti sama kuin tämä alueen kulttuurifoorumi. Eli me ollaan koottu yhteen eri kulttuuri- ja taidealan toimijat. Meillä on jäsenjärjestöjä, 36 kaikki on omalla alallaan kattavia. Siellä on galleristit, elokuvasäätiö, museoliitto, taitoliitto, kirjastoseura. Kautta koko kulttuuri- ja taiteen kirjo meillä on jäsenjärjestöjä. Ne, jotka eivät ole, niin ei se mitään, sillä ei ole vaikutusta kuin tehtävänantoon. Eli kulta on perustettu, jotta olisi yksi taho, joka puhuu koko kulttuuri- ja taidealan puolesta. Mikä on tietysti aina semmoinen vähän jäsenille sanoa, että niin, että mä en niin aja tavallaan teidän etuun. Että on ajateltu, että kulttuuri- ja taide on vahvempi kuin kun on yksi taho, jossa ihan koko kulttuuri- ja taidekentän puolesta puhutaan. Ja on tietysti superkiitollinen meidän jäsenjärjestöille, jotka sitten näin solidaarisesti rahoittaa tätä toimintaa, jossa kaikkien kulttuuri- ja taidekentän toimijoiden puolesta tehdään ammattimaista lobbausta. Ja koska olen lobbari, niin mä tässä puheenvuorossa, eli paitsi että mä kerron jonkin verran kulttuuri- ja taiteen vaikutuksista ihmisiin ja yhteiskuntaan, josta me ollaan kuultu jo aivan valtavan hyviä puheenvuoroja tänään. Jatkan hieman siitä vielä, koska juuri siihen tietoon kuitenkin perustuu se meidän kyky tulla kuulluksi. Että me itse oivallamme, mitä kaikkia vaikutuksia meidän tekemisellä on. Ja sitten päättäjät myöskin niin kuin hoksaa, että joo, täällähän on olemassa tosi vankka tietoperusta. Että tätä todella ihminen ja yhteiskunta tarvitsee. Mutta koska mä olen lobbari, niin mä tuun pitämään teille sellaisen mini-lobbauskoulun. Koska kulttuuri on vaikuttava toimiala myös, kun osaa puhua puolestaan, niin mä jaan teille vähän mun ammattilaisen vinkkejä sitten siihen vaikuttavaan yhteiskunnallisen vaikuttamiseen kulttuuri- ja taiteen puolesta. Ehkä semmoisen niin kuin etukäteiskurkistuksen tähän lobbauksen maailmaan voi sanoa, että se perustuu juuri tähän, että me ollaan täällä, eli siihen yhteistyöhön. Mitä parempi yhteishenki kussakin kunnassa tai kullakin alueella tai kussakin maassa kulttuuri- ja taidealan toimijoilla on keskenään, että löytyy se yhteinen ymmärrys toinen toistensa arvosta ja niistä toimintaedellytyksistä, mitä tarvitaan, niin sitä paremmin tullaan kuulluksi sitten siellä päätöksenteossa, missä
kaikkia mahdollisia asioita halutaan. Että minä istun eduskunnan kuppilassa, niin siellä on kaikkea mahdollista muidenkin toimialojen lobbarit istuvat siellä samassa kuppilassa. Siellä on lääketeollisuutta ja siellä on syöpäsairaita lapsia. Siellä on kaikenlaisia yhteiskunnallisia pyrkimyksiä, mitä edistetään. Ja siellä kuulluksi tuleminen auttaa, kun tietää, että on käyty tätä keskustelua yhdessä muiden kulttuuri- ja taidealan toimijoiden kanssa. Mä voin sanoa, että meidän yhteinen tavoite on se, että saataisiin nostettua kulttuuribudjettiprosenttiin. Et se on semmoinen, minkä takana on kaikki kulttuuri- ja taidealan järjestöt. Niin siinä tulee sitä kuulluksi tulemista ja uskottavuutta, kun pystyy näyttämään, että tämä on yhteisesti sovittu, tähän on yhdessä sitouduttu ja tätä me yhdessä ajetaan. Mutta niin, niistä vaikutuksista, kulttuurin ja taiteen vaikutuksista ihmisen ja yhteiskuntaan. Musta oli tosi ihana aloitus. Toni Koulainen joutui lähtemään täältä, mutta että jo maakuntajohtajan alkupuheenvuoro siitä, kun syvällisyydestä ja merkityksellisyydestä ihmisyyteen ja inhimillisyyteen. Ja siitä meistä jokainen pystyy varmasti jakamaan paljon myös omia kokemuksia, niitäkin on tänään kuultu, miten todella, kun on se oma vahva kokemus siitä uteliasta lapsesta tai pakahtuvasta yhteenkuuluvaisuuden tunteesta tai ilon hetkestä, joka tuli jostakin oivalluksen myötä. Niiden kokemusten jakaminen on toki tärkeää. Sen lisäksi on olemassa valtava määrä tutkimustietoa kulttuuri- ja taiteen vaikutuksesta ihmiseen. Ja kehotan kyllä, että jos joskus tarvitsette selkänojaa, niin paitsi no Kirsin lakipykälät on hyvää selkänojaa, asiakirjat ovat tärkeitä, missä tahansa on asiakirja, kunnan strategia tai maakunnan hyvinvointialueen hyvinvointisuunnitelma tai maakunnan joku paperi, missä löytyy joku hyvä lause, missä lukee, missä on kulttuuri. Sitten siteeraa sitä lausetta loputtomiin. Lauset pysyvät hengissä sillä, että niihin viitataan. Mutta sen lisäksi suosittelen myöskin vähän kaivamaan aina tutkimustietoa siitä, että miten me tiedetään, että kulttuuri ja taide, osallistuminen, joko tekeminen tai kokeminen, vaikuttaa hyvinvointiin, terveyteen, oppimiseen. Ja loppujen lopuksi, jos ajattelee koko Suomen tarinaa, niin Suomihan on taideprojekti. Mä ylipäänsä uskon vahvasti siihen, että mihin tahansa asiaan taide on ratkaisu. Mutta tämä koko maa on taiteella synnytetty. Saatu Suomi ja suomalaiset, mutta myös muut kansakunnat uskomaan, että on olemassa kansakunta nimeltä Suomi, joka on ihan oikea maa, joka ansaitsee itsenäisyyden, koska siellä kukoistaa tiede ja taide, sivistys. Siellä on oma kieli ja kulttuuri, joka kukoistaa ja he vaalivat sitä. Ja valtava määrä eri taiteenalojen toimijoita on ollut rakentamassa sitä tarinaa, näyttämässä maailmalle, että Suomi on. Ja itse asiassa edelleenkin musta tuntuu, että se puhuttelee se tarina suomalaisia. Että kyllä niin kuin mistä tahansa, niin se viimeisessä varmaan Hämeenlinnan taidemuseossa kävin katsomassa Kultakauden näyttelyn. Ja se on ihan supersuosittu. Ja musta tuntuu, että no paitsi että ne on tietysti ikään kuin hienoja teoksia edelleenkin, että useat Kultakauden teokset ovat hyvin kestäneet aikaa, niin ihmiset tunnistaa sen tarinan, että tällä tämä meidän maa on rakennettu. Ja se kertoo meistä aika kaunista tarinaa, että tämä maa on taiteella rakennettu maa. Ja edelleenkin sitten, vaikka maailma muuttuu, ja ehkä nyt tuntuu siltä, että kukaan ei kyseenalaista Suomea, niin kyllähän parhaillaankin naapurimme kyseenalaistaa Ukrainaa, yrittää väittää, että ei ole olemassa erikseen ukrainalaista kulttuuria. Että se kaikki on ikään kuin apinoitua venäläistä kulttuuria, ja se on ikään kuin päivittäinen propaganda ja sometaisto meneillään, mitä Venäjä käy ukrainalaista kulttuuria vastaan kiistäen sen olemassaolon. Ja konkreettisesti auttaa pyrkimyksiään sillä, että se pommittaa kulttuuriperintöä tuusaksi, jolloin sitä tietysti ei enää ole olemassa fyysisessä todellisuudessa, kun se on peruuttamattomasti tuhottu. Et kyllä niin kun, jos ajatellaan, että se mitä me täällä tehdään, niin sen pitäisi
kantaa seuraavat 100 vuotta ja siitäkin eteenpäin, että yhtä lailla kun mä tässä nyt siitä viittasin kultakauden taiteilijoihin, niin siihen mitä me täällä nyt tehdään, niin sen soihdun pitäisi myöskin yhtä lailla sitten loistaa 100 vuoden päästä. Niin mä ajattelin, että mitään ei pidä ottaa itsestäänselvyytenä, vaan nähdä sen kulttuuri ja taiteen, mitä on tehty ja mitä tehdään ja mitä tullaan tekemään. Sen liekehtivä arvo meidän olemassaololle. Taiteen ja sivistyksen lisäksi mulle itselle hyvin semmoinen tärkeä elähdyttävä arvo on demokratia. Ja aika lailla se on koko Suomen idean ytimessä sekin. Kulttuurilla taiteella on valtava merkitys demokratialle. Kulttuuri osallistuminen itsessään, se että mahdollisimman monella, tai kuten sanotaan kaikilla, olisi mahdollisuus osallistua yhteiseen kulttuuri- ja taide-elämään, niin se on ihan YK:n ihmisoikeuksien julistuksessa mainittu yksi ihmisoikeus. Oikeus nauttia oman maansa kulttuuri- ja taide-elämästä. Se on perustavanlaatuinen osallistumisoikeus, että pääsee mukaan. Ja meillä on edelleenkin siinä tosi paljon parannettavaa, mutta se on tavallaan sen demokratian yksi perusta, se yhteisiin rientoihin, yhteisiin elämyksiin osallistuminen. Ja toki myös me tarvitsemme sitä yhteenkuuluvaisuuden tunnetta moneen muuhunkin asiaan, että jaksetaan kantaa vastuuta kaikista muistakin yhteisistä asioista. Tunnetaan vastuuta toinen toisistamme ja tämä meidän hyvinvointiyhteiskunta perustuu siihen yhteiseen tunteeseen. No, mä tietysti kulttuurilobbarina pyrin aina kertomaan päättäjille, että kun suomalaisista tutkitusti suurin osa kannattaa sitä ajatusta, että verovaroin mahdollistetaan kulttuuriosallistuminen kaikille. Että varallisuus ei olisi, tai rahojen puute ei olisi esteenä. Että sehän vaatii myöskin sitten sitä, että niitä niin kunta, hyvinvointialue kuin valtiokin omalta osaltaan rahoittaa kulttuuri- ja taide-elämää, jotta kaikilla olisi siihen pääsy, vaikka ei pääsisi omavoimaisesti enää käymään missään, että taiteen pitää mennä lapsen luo päiväkotiin tai taiteen pitää mennä palvelutalossa asuvan luokse sinne palvelutaloon, että julkisista varoista tämä kaikki täytyy kustantaa, jos me aidosti uskotaan tähän periaatteeseen. Ja edelleenkin on niin, että kyllä jokaisessa pohjoismaisessa hyvinvointivaltiossa julkisella rahoituksella on todella keskeinen rooli kulttuuri- ja taide-elämän moninaisuudessa. Suomessa tietysti vielä erityisesti sen takia, että me on niin vähän täällä. Että oltaisiin aika paljon takapajuisempia ilman sitä yhteistä kulttuuritahtoa, että kunnat, hyvinvointialueet, valtio rahoittaa omalta osaltaan kulttuuria ja taidetta. Mutta tokihan meidän täytyy myöskin itse sitten kulttuuri- ja taidealan ammattilaisten näyttää, että me uskotaan tähän osallisuuteen ja demokratiaan ja siihen, että kulttuuri kuuluu kaikille. Ja ollaan valmiita koko ajan parantamaan sitä omaa tekemistä. Ehkä tässäkin on jo, tai siis ei edes ehkä, vaan tässäkin on olemassa tietoa, että mitkä on niitä asioita, missä voidaan parantaa. Mä otan 2 esimerkkiä, joissa voidaan yhdenvertaisuutta kulttuuri- ja taidealalla parantaa, jossa ei voida aivan niin kuin vielä röyhistellä rintaamme ja katsoa peiliin, että kylläpäs me ollaan hyviä, että kaikki voitava on tehty. Yksi liittyy vammaisiin, eri vammaisryhmien osallisuuteen kulttuuri- ja taide-elämässä. Meillä on kyllä varsin hyvin, tai koko ajan niin kuin laajemmin ja laajemmin, paremmin ja paremmin pidetään huoli siitä, että on sitten näkövammaiset tai kuulovammaiset tai fyysistä esteettömyyttä tarvitsevat, että he pääsevät yleisöön. Ja ne on niitä pieniä tekoja, vaikka että aina kun tekee somevideo, niin muistaa laittaa tekstitykseen ja aina muistaa puhua mikrofoniin ja kun ottaa sen saavutettavuuden vakavasti. Mutta pitkä matka on meillä siihen, että kaikilla eri vammaisryhmillä on yhtäläinen pääsy taiteen ammatteihin, kulttuuri- ja taiteen ammatteihin. Et se on kyllä semmoinen rakenteellinen haaste meillä, että jos me otetaan yhdenvertaisuus vakavasti, niin siinä kohtaa vielä parannetaan, että eri vammaisryhmät pääsevät mukaan myös kaikkiin meidän kulttuuri- ja taiteen rakenteisiin.
Ja vastaavasti myös muualla syntyneiden maahanmuuttajien tilanne on aivan sama, että yhä useammassa paikassa otetaan huomioon se, että yleisölle saadaan vaikka tekstityksiä. Svenska teatter, niin voi mennä, koska englanninkielinen tekstitys on kyllä saatavilla. Ja on tosi ylpeä jokaisesta kulttuuri- ja taidealan toimijasta, joka ottaa huomioon sen, että hei, että meillähän tässä maassa yhä enemmän ihmisiä, jotka eivät osaa suomea tai ruotsia. Mutta että sen lisäksi me tiedetään, että meillä on myöskin olemassa syrjiviä rakenteita alan sisällä. Vaikka aina ei olisi suoranaisesta rasismistakaan kysymys, sitäkin kulttuuri- ja taidealalla on. Pitää olla rehellinen sen asian kanssa. Me ollaan osa yhteiskuntaa ja osa yhteiskunnan rasismia ja myöskin osa kulttuuri- ja taidealaa. Niin sen lisäksi on myös muita semmoisia ikään kuin ehkä käytäntöjä ja tapoja, joiden ansiosta niin tiedetään, että maahanmuuttajataiteilijoiden on vaikeampi päästä sisälle näihin yhteisöihin. Mutta kun me kaikki tartutaan näihin haasteisiin, otetaan vakavasti, tämä kulttuuri kuuluu kaikille -periaate, niin silloin meidän on helppo myöskin puhua päättäjille. Tämä on meille tosi tärkeä juttu. Ja yhteisellä ponnistuksella meidän yhteiskunnassa niin me voidaan pitää huolen siitä, että mahdollisimman monella maassa olevalla on mahdollisuus päästä osaksi tätä kulttuuri- ja taide-elämää, jolla on sitten myöskin niitä ihania vaikutuksia jokaisen ihmisen elämään. Se ei ainoastaan rakenna tätä meidän yhteisöä ja kaupunkia ja niin kuin siinä ihanassa ensimmäisessä puheenvuorossa kuultiin, että miten monella tavalla sitä kaupunkitilaa voi tehdä rikkaammaksi kulttuuri- ja taiteen keinoin. Et kaikkea siihen mahdollisimman monella pitäisi olla pääsy. Mä oon viime aikoina puhunut tosi paljon eri työnantajatahojen, elinkeinoelämän edustajien kanssa työhyvinvoinnista. Ja kerron, että kulttuuri on ratkaisu. Useimpiin teidän huolinne, että jos mielen hyvinvoinnin haasteet on tällä hetkellä tosi yleisiä. Sekä mikä työssä kuormittaa, se on niin muuttunut meidän yhteiskunnassa, niin monella se työn kuormitus perustuu siihen, että kiireen, stressin, multipaskauksen, kaikkialta vyöryvien ärsykkeiden määrä tekee raskaaksi jaksaa työn arkea. Et siinä vaikkapa kulttuurin tuomat hengähdystauot tai kulttuurin tuomat välineet keskittyä ja sulkea ulos ärsykkeitä, niin auttaa. On sitten kysymys kaunokirjallisuudesta tai soittamisesta, mihin tahansa uppoutumisesta, niin ne antaa aivotyöntekijöille välineitä kun pärjätä tässä yhteiskunnassa. Me tiedetään, että lapsille ja nuorille kulttuuriharrastukset antaa valtavasti sellaisia välineitä, jotka auttaa pärjäämään missä tahansa tulevaisuudessa. Opitaan kriittistä ajattelua ja opitaan yhteistoimintaa. Ja sitten ehkä se kaikkein riipasivin juttu, mikä on demokratian pohja, ihmisenä olemisen pohja, täällä toinen toisillemme olemisen pohja, on meidän jokaisen tarve tulla nähdyksi. Ja siksihän nämä kaikki eri taiteenlajit ovat kautta aikaan syntyneet, että ihmisellä on tarve tulla nähdyksi, että tämmöinen minä olen todella, tämä on minun tosi minäni, minä ilmaisen nyt itseäni, mutta eihän se auta, jos kukaan ei näe. Meistä varmasti jokainen on vuorollaan huutanut hiekkalaatikon laidalla, että katso äiti, katso, tai kenelle nyt se kukaan onkin huutanut sitä, mutta että rakastavan aikuisen katse, toisen ihmisen katse, yleensä vasta tekee sen oman tekemisen merkitykselliseksi. Se pohja on se, että tulee nähdyksi, saa näyttää kuka on, toinen näkee sinut, siinä on hyväksyvä, kannatteleva katse. Ja kokemus siitä nähdyksi ja kuulluksi tulemisesta sitten kantaa niissä kaikissa muissa elämän mahdollisissa ponnisteluissa. Sen takia tällä hetkellä myöskin Huoltovarmuuskeskus on ottanut kulttuurin mukaan omaan työhönsä, koska siellä on havaittu, että tämä henkinen huoltovarmuus, jota kulttuuri ja taide niin monella tavalla ihmisille antaa, niin se on osa meidän kokonaisturvallisuutta, että ihmiset sietää vaikeuksia, ne jos joutuukin olemaan pari viikkoa karanteenissa, niin kestää sen, osaa toimia sellaisissa olosuhteissa, pystyy viihdyttämään itseään ja muistaa, että on tuleva aika toinenkin.
Että kyllä mulla on itsellä semmoinen, mä oon niin jotenkin vanhan kirjallisuuden ja vanhan musiikin ystävä, että jotenkin semmoinen jatkuvuuden hallinnan näkökulma mua itseeni paljon elähdyttää, että kun pystyy konkreettisesti muistamaan, että on ollut aikoja ennen meitä, niin on oleva aikoja meidän jälkeenkin. Ja ohi sen mun tämän päivän kivun on ollut toinen vaihe ja tulee toinen vaihe. Ja nämä on sellaisia asioita, että mun kokemus on, että kenen tahansa poliitikon, tuli mistä tahansa puolueesta kanssa mä keskustelen, niin hän nämä asiat ymmärtää. Heillä on omia kokemuksia näistä. Mutta sen päälle tietysti pitää pystyä avaamaan, että tämä ei tule niinku itsestään. Nämä kulttuuri ja taide ei ikään kuin tupsaha. Vaan se on tosi paljon rakenteita, joita täytyy ylläpitää. Ja jos joltakin alueelta vaikka joku rakenne päätetään ajaa alas, niin itsestään selvästi mitään uutta ei tule tilalle. Että ainakaan toista kulttuuria. Että ikään kuin tämä on asia, mitä täytyy vaalia ja arvostaa ja ylläpitää sitä, että meillä on olemassa asiantuntijoita kulttuuri- ja taiteen saralla ja myös ammattilaisia. Ja sitten tietysti se elävä, moninainen harrastajapohja, joka tulee siitä, että kulttuuri on kuulunut kaikille ja kaikki pääsee kokeja tekemään. Näistä kulttuuri- ja taiteen hyvinvointivaikutuksista, mistä hyvinvointialueet on tällä hetkellä monet tosi kiinnostuneita ja päättäjät myös, niin se on tietysti aivan moninainen kirjo, miten on tutkimuksia sitä, että miten tanssilla voidaan auttaa hidastamaan Parkinsonin tautia tai miten aivovammasta voidaan toipua musiikin avulla. Valtava kirjo tutkimustuloksia. Niin ehkä semmoinen yksi nyrkkisääntö, mikä on niin kuin hyvä muistaa, on se, että yleensä aina se suurin terveys- ja hyvinvointivaikutus tulee itse tehdyllä kulttuurilla. On tosi tärkeää, että ihmiset osallistuu myös yleisössä. Ja se tuo ihmisiä yhteen ja se tuo tarpeellisia elämyksiä ja niitä yhteisiä kokemuksia. Mutta että sen hyvinvointi- ja terveysvaikutuksen kannalta on tosi tärkeää, että kaikki saa ne jo siellä päiväkodissa ja koulussa ne valmiudet myös itse tehdä. Et sillä myös mielen hyvinvoinnin vaikutus, joka on kaikella kulttuurin osallistumalla suuri, niin kaikkein vahvin jälleen kerran se on sillä itse tehdyllä. Että siksi mun mielestä on tärkeää, että aina kun edistetään kulttuuria ja taidetta, niin siinä on mukana myöskin aina se meidän laaja ja valtava harrastajajoukko. Kuinka moni täällä on niin kun mieltä itse kulttuurialan ammattilaiseksi? Ja kuinka moni teistä sen lisäksi harrastaa jotain kulttuuria? Yleensä ollaan kyllä aika moninaisia. Nyt mä katson, että kauan kun mä oon pälissyt. No aika hyvin mä arvasin, kun oli minuutti jäljellä. Mä oon ennenkin puhunut puoli tuntia. Tai mä laitan 25 minuuttia, että löytyisi aikaa kysymyksille. Mä laitan tän nyt pois päältä. Se ei turhaa tässä meille huuda. Mutta se oli se mini-lobbauskoulu, mikä mä lupasin teille tähän loppuun. No niin. Vaikuttavan edunvalvonnan 3 nyrkkisääntöä. 1. Vaikuttaa siihen, mitä on meneillään. Valmistellaan budjettia tai valmistellaan hyvinvointisuunnitelmaa tai valmistellaan strategiaa tai omeleillaan vaalit. Tai käydään yhteiskunnasta keskustelua siitä, että pitääkö joku asia muuttaa. Niin menkää siihen keskustelun mukaan, mikä on sillä hetkellä käynnissä. On tosi vaikeaa käydä keskenään jotakin aivan niin kuin muuta keskustelua, mitä muut käy. Tosi vaikea onnistua. Eli vaikuta siihen, mitä on meneillään. Vaatii tietysti vähän prosessien seuraamista ja tyyppeihin tutustumista. 2. Tee se yhdessä muiden kanssa. Ei ole tosi vaikea saada mitään aikaa yksin. Yleensä, jos luulee, niin se on harhaa vain. Mitä useamman kulttuuri- ja taidealan toimijan kanssa teette sitä yhteistyössä, sitä paremmin onnistutte. Mutta vielä paremmin onnistutte, kun teette sitä yhteistyössä muidenkin toimialojen tyyppien kanssa. Vaikka muiden sivistysalan toimijoiden kanssa tai yhdessä urheilutoimijoiden kanssa. Eli aina
yhteistyössä muiden kanssa. Edes Elinkeinoelämän keskusliitto ei ole niin iso, että se olisi tehnyt eduskuntavaalin vaikuttamistaan yksin, vaan sekin teki sen yhdessä Perheyrittäjien liiton, Suomen yrittäjien ja Keskuskauppakamarin kanssa. Yhteistyö kannattaa aina. Ja kolme. Pitäisi olla tämmöinen aika itsestäänselvä, mutta onkin loppujen lopuksi kaikkein vaikein. Teillä pitää olla yhteinen tavoite. Se pitää olla semmoinen, että sen pystyy copy-pastaamaan sinne kunnan strategiaan tai se pystyy kirjoittamaan numerona sinne budjettiin. Pitää olla selkeä tavoite ja on tosi vaikea lobata, jos ei selkeä tavoitetta. Ei voi onnistua.